Moikka vaan kaikille, tänään pelataan Hangelipikiä mun pikkuveljen kanssa, sano moi. Moi. Tää nyt on vähän sen pätkii, me yritetään tässä vähän se juispimmi laidan. Mä ootan tässä hetkisen. Joo, tässä on mun juoksu. Tänään me yritän siis jonkin verran ottaa näitä. Käydään ottamassa. Siellä on noita! Käydäpäs ottamassa. Vai mitä tän? Joo. Sä voit myös puhua tässä videossa, ei sun tarvitse olla siellä. Mun Nyt tuli tolvi! Mun nimi on Taneli. Okei, siellä meni tiloilla. Penkin! Hei, mitäs täällä tapahtuu? Ihmettä. Mä halusin vaan yhden Flikkijuu, mä halusin vaan yhden ruoan. Siitä voisi paunata. Hertta. Herttainen hertta siis. Tuolla on ainakin jotain. Käydään hakemaan. Sillä on toinen Spiderlantti. Otetaanko se? Joo. Klikin päällä puolella. Mut onko se nopea? Mä en tiedä. Tää on joku 2 vuotta, kun mä oon pelannut tätä. Silloin me pelattiin tätä. Ota. Joo, ehkä mä menen tässä pois. Siinä se on. Uncle! Moi moi! Miksi? Run. Ei oo aikaa. Sulla on vielä. Siis tän pelin tarkoitustane on silleen juosta näitä pakaukusilmaita. Pois sieltä! Sieltä ne tulee. Ketkä? Varmaan ne, jolta me oltiin ne luuat. Niin. Joo. Kato, ollaan Niin. beachissä. Niinhän aluksi kuulitte tänään siis Taneli ja Herttainen Herttapilo. Tänne sä voit kyllä sanoa mua niin siskoksi. Hertaksi. Haluatko sinä sanoa hertaksi? No se on kyllä mun nimi. Älä säikytä! Niin. Älä sekoita, se oli. Älä oo sinellä tulin peillä. Mä yritän katsoa tässä. No ne onneksi kaukana. Tullaan tommonen, mennään tonne. Mä nukun täällä Hertan huoneessa. Koska mulla on tollanen sohva tossa. Sängyn vieressä. Katsojat aivan. Ei! Katsojat aivan kuuluu. Uncle Pig! Ei! Flickjuu! No. Onks täällä jotain? Tuli edestä päin. Mä voisin joukkoa noin. Ota mulla. Mikäs tää on? Poinjoin. Sä pystyt menee pakoon. Mä voin vaan juikkaa noin. Että vaan. Mä voin kyllä vaan juikkaa. Katsotaan mitä ne muut tekee. Anteeksi mitä tässä tekee? Tässä on... Anteeksi mitä? Tyyppi on vaan tuolla. Minäpäs syön tätä minun luokaa. Njam njam. Käydäänkö ottaa toi dadipikki? Käydään ottaa toi dadipikki. Dadipik. Sehän on pitäisi sillä olla rannalla, eli Lontoomissa. Mene sillä tuolla. Hyvä ajatus. Missä lanta? Tuolla. Se on tuolla. Tuolla. Nyt heti menet sillä karkuun. Ui. Sä laskeudut niinku ui. Daddy Pig, I'm coming. Father Pig. Tää on vähän se epäilyä, kun mä en pysty menemään näitten
läpi. Niin. Niin, Juokse! pääsin sillä karkuun. Jee, sä pääsit karkuun. Jes, se äkkiä. Minne? Sinne sun beissille. Mä en tiedä missä se beissi on. Tossa ei oo ainakaan. Sä luulit se. En, kun se on semmonen talo. Nyt mä... Tässä. Joo ei. Kyllä sä vielä... Oota, Mik! Leekurpo! Mä kuulostan itse possulta! Mitä himputtia? Mitä se oli näin lähellä? Jos sulla ei olisi ollut niin... Ei! Sä olisit sellainen. Syömätaanko mulle? Paula. Se on vanukas eikä mikään himpuli Paula. Miksi kaikki ottaa näitten ruokia? Ne kauas nyt. Onko ne pystystä mennä? Bowling. Juikkaus! Ei! Mä en juikannut sitä. Miten he pystyy juikaa? Mä en tiedä, mutta täällä pitäisi olla joku. Ota mä pelaan Minecraftia. Okei, täällä ei oo mitään, tää on nyt turhaa aikaa. Niin, Herttu tekee joskus Minecraftista videon. Niin kannattaa olla tarkkana kun näyttämä. Jos mä saan uuden puhelin. Kiitos. Koska sä et näe koko reunaa. Näin. Ja ootko sä kerran tiputtanut ton puhelimen asfaltiin? Kun mä oon joskus semmonen... Nyt ei oo tällaisille! Oiko? Niin. Koska tää video loppuu? Niin koska tää video loppuu, Hertta? Ota hetki. Se video on kestänyt 7 minuuttia. Ihan hyvin. Sori! Sori! 9 minuuttia. Okei. No se on ihan... Paina yli tätä. Se... Eikö se on jo mennyt 8 minuuttia? Onko se nyt 9? Ei. Juokse! Ei kun se... Juikkaus, mene pois! Ei kun se... On ne kestänyt 5 minuuttia. Yli 5 minuuttia. Onko se mennyt 8 minuuttia? Onko? Oho. Näyttäis siltä, että olisi mennyt 9 vai onko? Tane, älä! Niin, aivan. Tane, mä yritän keskittyä samalla kuvaa tässä tätä. Joo, mä Tane, mutta tehdäänkö tänään 2 videoa? Juokse! Juokse! kannattaa olla tarkkaan kuin porkkana. Miten mä selviin tästä? Koska täällä on... Tane meni jo 9 minuuttia. Nyt on vähän se... Mitenpi? Sori, mä yritän tässä nyt parhaani. Jos sä pakko. Tsink! Ei! Se meni korkealle. Menikö se rikki? Tää auttaa. Joku otti tuon audon. Olisitko sä Audu?
Hei katsojat, jos te katsotte tätä, niin mä aion laittaa tän mun kanavalle. Jos tää kuuluu. Kaikki siitä kuuluu. Mä yritän laittaa siihen otsikkoon, että kuuluuko. Ja laita siihen, että Liama? Kuka on Liama? tuonne otsikkoon pistän nimeksi Hertta ja Taneli pelaa. Ei kun pelasin pikkuveljen kaa. Mikä toi on? Joo. Aivan oikein kuulitte. Siellä on teitä. Mä laitan tähän kaikki. Ei! Niin aivan näytte. Hertta siis kuoli. No tässä on tämä. Vai mitä? Laitetaan tähän tämmönen. Laitetaan tähän. Eiku mikä tää? Munakoiso. Tässä on tää video. Tässä on tää video. Kiitos kun katsoitte tästä videosta. Mä voin vaan täällä tanssin. Kiitos kun te katsoitte. Hei hei.